No niin. Täällä sitä verestellään vanhoja muistoja, missä on opiskeltu. Voin sanoa, että kyllä ne melkoisia muistoja on. No. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä tämä Almanikin on muuttunut sitten 20 vuotta sitten. Että voi sanoa. Esimerkiksi tämä, missä me istuu tässä lipan alla, jo läheskään se, niin ei mun aikana tota ollut. Joo, kyllä tarvii kaiken näköistä. Oli riitaa ja sovintoa ja se on muut. Voi niitä aikoja. Kun niitä ajattelen. Tää on tämmöstä tää elämä. Niin. Mutta. Kohta sitä mennään taas eteenpäin. Tämmöstä se on, että aina jostain on lähdettä. Oli se sitten mistä vaan. No oli joskus lähdettävä tätä Almanen. Silloin mä sain ensimmäisen... Sain sanoa, että mä otin ensimmäisen askeleen työelämään, kun tätä valmistuin. Vuonna 1993. Ruokatalouden hoitajaksi. Vaikka se nyt ei ura oikein siellä auennut, mutta... Tämmöstä se vaan on. No, kohta jatketaan sitten kuvauksia.